musta hilpeän huilun, mutten ääntä mä siihen saanut. Aattelin ei ole onneni haltia, soittajan lahjoja mulle jaannut. Soiseli lahjojaan jaannut, mä kaikille huilua näytin. Morjesta. Viime videossa onkin vierähtänyt hetkiä. Tuossa kesällä tälleen tiivistetysti ja lievästi sanottuna, niin matto vedettiin vähän niinku alta, niin ei ole oikein tehnyt mieli tehdä videoita. Mutta nyt sitä oltaisiin sitten kuitenkin taas otettu itseensä niskasta kiinni. Ja tarkoitus oli lähteä nyt hammastunturiin, mutta mä tuossa matkalla Ivalon kohdille päätin, että paskat, että mä menen Vätsäriin. Mulla on pääkkärästi mukana. Lähdetään sinne, että nyt tuntuu siltä, että mennään tuttuun paikkaan. Täällä on ruska aika hyvässä vauhissa. Keltaista näkyy siellä täällä jo. Tosin nyt ollaan tämmöisellä aika havupainotteisella alueella, niin sitä ei ihan joka paikassa näy. Sijaintina tällä hetkellä on Vaasselijärvi. Ja olin tossa nyt pari yötä, pidin leiriä ja kunhan vaan vieti aikaa ja olin ja en turhia ressailu, mä en kuvailu ollenkaan sinne. En ollut varma ollenkaan, rupenko kuvaamaan nyttenkään, mutta tänä aamulla kun heräsin, niin tuli semmonen fiilis, että jotain vois kuvailla. Tiistaina tosiaan tulin tänne ja nyt olisi torstai. Koko aamupäivän pitelin tuossa tarpi alla sadetta. Ja nyt se sade loppui ja ei tuule kuin ehkä 1,2 metriä sekunnissa, niin päätin lähteä nyt eteenpäin kohti Pikku-Vaasselijärveä. Ja siinä matkalla on kanto ja sen jälkeen sitten olisi noin 2,5 kilometrin kanto tonne Suolisvuonoon. Ja sinne olisi tarkoitus mennä tekemään taas leiri. Ja tervetuloa mukaan taas tämmöiselle uudelle Vätsäri-videolle, vähän uudesta näkövinkkelistä ja uudet reitit. Tää nyt on vähän tämmönen tää keli, että mä en viihti isolla kameralla paljon kuvailla. Tää voi ruveta sataamaan ihan milloin vaan. Täällä on tällä hetkellä noin 10 astetta lämmintä ja ensi viikolla sen pitäisi tippua sitten johonkin 7 ja 6 asteeseen. Eli vähän viilenee kelit. Vesi on lämpöisempää kuin kesäkuussa. Että sen puoleen ei jännitä niin paljon, että se tippuu veteen. On kyllä hienot värit. Kohta alettaisiin olemaan siinä ylityspaikalla. Hienoja kivikasoja kyllä tässä järven eteläpäässä. On kyllä hieno paikka. Jos olisi eilen tajunnut tulla tänne enkä olla siellä leirissä tai siinä paikassa koko päivän, niin olisin kyllä tähän jäänyt yöksi. Tuossa olisi notskipaikkaakin ja muuta. Ja tää näyttää semmoiselta, että tästä voisi tulla kalaakin. Eilähän mä en saanut yhtään kalaa, kun vaikka kalastin koko päivän, niin ei mitään. Joo, ei kai se auto kun lähtee kantamaan. Tuossa menee tommonen pieni joenpätkä tuolta pienemmältä järveltä, mikä tippuu tähän. Niin kannetaan sen vartta pitkin nuo kamat ja jatketaan matkaa. Kello on vasta 1, niin päivä on vielä hyvin jäljellä. Näin minä hyttynen kuulee, uhalla huiluni, sielu ja henki. Aurinko paistaa, ei ole aikaa, yrisi hyttynen, hämärän renki. Soiseli hämärän renki ja huiluni päivässä kiilsi. Nyt olisi kamat roudattu tähän pienemmälle järvelle. Näyttää aika paljon pintuvan kalaa tuolla. Edellisellä järvellä ei näkynyt kertaakaan, että olisi käynyt kalaa pinnassa. Mä näen myös nuotionsavua tuolta kaukaa, niin tuolla on varmaan joku porukka pitämässä leiriä.
Aika rankka oli tuo kanto kyllä noiden kamojen kanssa. Se oli semmonen noin 500 metriä suuntaan se, eli mitä nyt yhteensä 2 kilsaa. 2 kilsaa tuli siinä vedettä. En tiedä, pitäisikö tähän jäädä yöksi. Vai ei ole mikään kiire toisaalta. Vaihtaa niinku paikkaa. Huomenna olisi vähän se 2,5 kilsan kävely, niin mä olisin Suolisvuonolla. En mä kyllä tähän Pikkuvaaselijärvelle nyt jää yöksi. Se oli se pohjoispuoli tästä järvestä, niin se oli siistin näköinen. Siellä oli vähän kalliota ja syvää ja kalaa kävi pinnalla, mutta tää puoli on tämmönen matala ja jotenkin tää ei niinku herätä mitään tuntemuksia. Niin. Mä nyt tulin tänne eteläpäätyyn jo. Mä lähden tästä vetämään kohti sitä Suolisvuonoa. Mulla on kamaat levitettynä tuohon ja pakkaan ton rinkaan ja lähdetään sitten menemään. Siinä olisi nyt kamat. Mä en jaksanut kuvata tuolta kun mä kävelin mitään. Tuli niin paha. Varmaan pahin mitä ikinä on vetänyt. Oli ihan liikaa tavaraa mukana yksinkertaisesti. 10 minuutin välein piti pitää pausseja. Nyt mä oon tässä Suolisvuonolla ja löytän backcraftin tuohon tulille. 6 aikaan pitäisi ruveta vissiin satamaan. On vähän tummempaa pilveäkin kyllä tuolla. Mutta ei tuule ainakaan vielä yhtään, niin nyt mä lähden tonne Vuonon pohjoispäätyyn etsimään suojaisaa leiripaikkaa ja siellä ollaan sitten ainakin seuraavat 2 yötä. No niin, sit mä nousen. Mukava päästä istumaan tuolle monen tunnin jälkeen. Toivotaan, että ei rupea sataa tai muuta nyt tässä matkassa. Onneksi ei paljon tän enempää tuule. Tää on kuitenkin aika iso vesistö. Se tuulee vastaseen. Vaikka ei ole tosiaan kuin joku 2 metrin tuuli, mutta tää on tämmönen Pitkulan muotoinen tää järvi. Tai vuono. Niin se nostattaa just tänne suuntaan tätä aaltoa. Mutta tää ei onneksi ole vielä paha, mutta varmuuden vuoksi mennään rantaa pitkin. Eikä mitään havereita. Mä oon niinku vyötäröstä alaspäin täysin märkä. Mä pääsen leiriin, niin ensimmäisenä lähtee sukat pois jalasta ja kroksit jalkaan. Ehdottomasti 6 tuntia on muhimossa tuolla märään sukan sisällä märässä kengässä. Nyt on joku kala. Mikähän kalaa siellä on? Pääskö irti? Katsotaan saadaanko iltapalaksi kalaa. Vittu kun tuo kamera on. Mikäs? Onko siellä taimen? Ottiko taimen kiinni? Katsotaan, onko rautu? Taimen. Heikäläisen ensimmäinen. Joo. Semmonen. Ei ihan vielä riitä, että olisi 50, mutta tää on kyllä yli 30 jo. Päästetään se jatkamaan matkaa. Ei tullut sitten siitä ruokakalaa meille, mutta kyllä se on aina mukava saada tommonen kala, mitä ei tuolta Keski-Suomesta voi edes saada. Tai ne voi saada, mutta en ole ikinä saanut. Vähän meinaa varmaan tulla kiire, kun katsoo tuota taivasta takapäin.
Voi olla kohta, että alkaa melkoinen sade. Nyt otti joku isompi kala. Mikähän siellä on? Mikähän siellä voisi olla? Ei tää kyllä hauki ole ainakaan. Ei potki niinku hauki. Mikähän siellä on? Toivottavasti ei olisi hauki. Oi oi oi. Ei! Se oli vähän isompi taimen. Vähän isompi taimen. Olisiko ollut 40-senttinen taimen? Kuin mitä äsken tuli. Näköjään ne ottaa nyt tähän eskovaappuun. Mutta vaikka ei ollut paljon isompi, niin kyllä se vaan perhana viekaan potki enemmän. Hauska voimaero. Mistähän me löydettäis leiripaikka? No niin, leiri olisi kasassa. Laitoin tähän kotateltan päälle tän tarvin vielä, kun vähän vaikutti siltä, että toi valskaa jostain saumakohdista toi itse telttani. Laitoin tolleen puokkiin tuohon päälle, niin tässä on hyvä sitten, jos huomenna sataa, niin tähän ruokia ja muita tässä toisen puolikkaan tarppi alla. Vielä ei ainakaan ruvennut satamaan, vaikka ne tummat pilvet tuli tuohon päälle, mutta en valita kyllä yhtä. Ollaan kyllä ansaittu asennusolut, korven kutsu, Wild Spruce Laageri, pitkän ja tuskan päivä päätteeksi. Otetaan semmonen ja nukkumaan. Ei muuta kuin kippis. Ai että. Kyllä kelpaa. Ei muuta kuin öitä. Mä syön ja panen pehkuin. Joo, se olisi sitten tämmönen sadepäivä. Heräsin sinne 6:30 aikoihin. Mä menin jo 10 nukkumaan. Eli nukuin aika hyvät yöunet. Mä olin ihan kuitti sen eilisen jälkeen. Se oli varmaan yksi raskaimpia niin tommosia suorituksia, mitä mä oon tehnyt. Ja enhän mä siitä mitään jaksanut kuvatakaan. Kun siinä oikeasti mentiin niin kivun ja kestävyyden niin ihan rajamailla. Mutta niin, tänään heräsin aamulla siihen, että sato täysiä ja sitä sitten siinä mä makupussissa vietin aikaa ja oottelin ja kello olisi nyt 3:30 ja nyt se sade on muuttunut tämmöiseksi ripottelevaksi, että ei enää oikein kunnolla kastele. Mutta kaikki paikathan täällä on ihan märkänä, että maassa ei voi oikein kävellä, kroksit jalassa, kastuu villasukat ja lahkeet kastuu siinä samalla. Et mulla on kaikki kamat, mitä eilen oli päällä, niin on märkinä, niin mä en saa niitä kuivatettua mitenkään. Täällä on kosteusaste varmaan jotain 90 ja 100 välillä. Ja tuule ei yhtään, eli vaikka ei sataiskaan, niin ei saa edes tuulella kuivatettua kamppeita. Mutta kuitenkin olisi semmoinen keli, että niinku tässä pystyisi nyt niinku tekemään jotain. Niin mä mietin, että mä katson, onko mulla ylimääräisiä muovipusseja mukana, niin mä kiertäisin kuivien sukkien päälle muovipussit ja sitten ne niihin märkiin kenkiin. Niin mä en kastelis sitten kuivia sukkia, kun mulla on nyt jo yhden läpimärkänä tossa. Niin jos lähtis kokeilemaan backcraftilla, tulisiko kalaa, kun eilen tuli ne pari taimenta, niin jos sieltä tulisi vähän isompi taimen.
Pitää varmaan ottaa noin märät sukat sen reissun ajaksi sitten tonne jonnekin mahaan tai muniin tai kainaloihin niin kuivumaan, jos sais kuivaksi. Mutta tämmönen päivä tällä kertaa. On kyllä rauhallista. Kyllä täällä vaan vähän sataa, mutta ei ole kyllä mikään optimaalinen olosuhde. Hyvin näyttää toimivan tuo muovipussikikka. Ei ollut kuin yksi muovipussi, niin toisen jalan ympärillä on tällä hetkellä tai tuo hammuksi toi tarpin pussi. Niin katsotaan pitääkö se kosteutta miten hyvin. Mutta ei ole ainakaan vielä viluutunut jaloille, että hyvältä vaikuttaisi tuo kikka. Ehkä se samalla kuivaa vähän niitä kenkiä sieltä sisäpuolelta ruumiin lämmön. Mä varmaan vetelen tässä jonkin aikaa ja katsotaan heittelenkö. Joo, eiköhän se ole siinä. Rupes ripottelemaan jo niin paljon, että alkaa kädet jäähtymään aika mukavasti. Kyllä tässä on jo melkein 3 varttia vedelty. Ei ole ollut mitään, niin en jää kokeilemaan nyt pidemmäksi aikaa. Kyllä se taas alkoi sataa sille, että ei tuossa mitään järkeä ollut kastella kamppeita. Mä kävin äsken tuossa keräämässä vähän puita tuosta vierestä, jos tuo kellopuu nyt sen verran kuivuisi, että se syttyisi vaikka illalla tai huomenna. Katsotaan. Mulla olisi 1 paketti makkaraa, niin se olisi kiva grillailla. Sitten siinä samalla voisi yrittää vähän kuivatella jotain sukkia tai jotain muuta. Nyt mä vetelen iltaruuan. Kello on nyt vähän yli 5. Nyt ei tarvi niin paljon ravintoa, kun tässä ei ole kuitenkaan liikkunut ja kuluttanut niin paljon. Niin säästetään sitten ruokaa muille päiville enemmän. Mä vedän tommosen pastapesto jauhelihaset ja mä oon kuivattanut itse kotona niitä. Niin mennään sillä ja vaikka on kurja keli, niin pitää nauttia kuitenkin olostaan ja juon tämmönen korvenkutsun suomalainen laakeri tähän ruuan kylkiäiseksi. Hitto viekö. Sain kun sainkin tulet syttymään. Kyllä siinä varmaan puoli tuntia meni, että mä sain ton tolleen, että sitä ei tarvitse koko ajan ruokkia. Nyt mä saan kuivatettua mun märät sukat tossa. Mä saan paistettua mun makkarat ja ehkä vähän jopa kuivatettua kenkiä. Mukava kyllä. Tämmönen pikku ripsintä mitä tässä nyt on, niin tää ei haittaa yhtään, kun tää nuotio lämmittää niin paljon tässä. Oikein hyvään paikkaan saatiin tehtyä tää nuotio tälle illalle. Viimeisen päälle. Oho. Ja kuivilla kamoilla huomenna liikkeelle. Huomenna tulee hyvää päivä. Ai että. Huomenta. Tää aamu kyllä aukesi hienoissa maisemissa ja oli aika sumuinen keli ja hienosti aurinko nousi tuolta taivaanrannasta. Nyt olisi vieläkin ihan täysin tyyni keli ja mä vein tähän tämän mun hienon pöydän taas kasaan ja
Otin tarvinkin tosta pois ja sain makuupussin kuivamaan. Teltta kuivuu tossa. Sillä aikaa kun mä vetelen tässä tätä aamupalaa. On kyllä mukavaa, kun saa ensimmäistä kertaa tällä reissulla nyt on makuupussi kuivatettu, ettei se ole semmonen kostennihkeä joka ilta. Mulla olisi tässä nyt aamupalana nuudeleita, sitten olisi proteiinipatukka, pari ruisleipää metukalla ja juustolla. Tortilla lättymissä myös tonnikalaa ja paprikaa ja sitten kahvia. Eiköhän näillä saa aamu kivasti käyntiin. Ruvetaan sitten miettimään sitä seuraavaa siirtymää. Me ollaan nyt tossa. Mä en huomannut aiemmin, että tuossa on autiotuppa tuossa vieressä. Ollut koko ajan. Mä olisin voinut eilen kuivatella mun vaatteet siellä, mutta päätin vetää hankalemman kautta ja tehdä sitä nuotiota niistä märistä puista. Mulla muuten paloi siinä yksi sukkakin, että unohdin eilen sanoa. Semmonen kämmi kävi. Tarkoituksena olisi sitten mennä tänään tonne. Tuolla on tommonen lahti, niin sinne tekisi leiriä. Siitä sitten vaikka tuonne Kyynelijärvelle tulevina päivinä. Ei muuta kuin lähdetään jatkamaan matkaa. Kuljin mä maailman markkinateitä, säveltä kysyin tuolta ja sieltä. Päätä ne puisti ja sormin ne haastoi, eikä ne tainneet kysyjän kieltä. Soiseli kysyjän kieltä ja huiluni rumaksi ruostui. Siinä se nyt olisi Suolisjärvi. Silloin mä ilmoille itkuni päästin, kelmeät kasvoni pimeään peitin. Ajattelin, nyt minä kuolla tahdon, huonon huilun maahan heitin. Soiseli maahan heitin, ja silloin helisi huilu. Täydellinen melontakeli. Alle 10 astetta lämmintä. Ei tuule juuri yhtään. Käytännössä Tyynijärvi. Tästä on joku noin pari kilsaa sinne leiripaikkaan, mitä mä suunnittelin kartalta. Mä vetelen sut lähellä rantoja sinne ja katon hyvän leiripaikan. Ja sitten mä mietin kalastusta sen jälkeen. Huomasin eilen siinä nuotiolla, että piippu unohtui kotiin. Piipputupakat oli kyllä mukana, mutta itse piippu oli unohtunut matkasta. Niin kyllä lähdin vähän liian hätäisesti tänne, unohdin tavaraa ja otin niinku turhaa tavaraa mukaan. Kyllä maistuisi nyt jotkut sikarit tai jotkut aina iltasi. On kyllä aivan mahdottoman hienot maisemat. Näkyy tuntureita tuolla kaukana eessä ja tossa on nuo pari saarta ja ai että. Kyllä tää tekee nannaa olla täällä ja yksi eka kerta. Huhhuh. Eipäs parempaa toivoa. Nyt oltais kohteessa. Hieno oli tuo matka tänne. Piti mennä tommosia väyliä pitkin, mitä rinnusti siinä vieressä semmoset kivikkoiset rannat. Tää on tämmönen Lahden pohjukko. Mä ajattelin, että tää on suojaisa paikka, jos huomenna rupeaa vaikka tuulemaan. Tänään ei pitäisi tuulla enää. Pitäisi olla aika tyynen keli koko päivä ja puolipilvistä, että ei sen kummempaa huolta tarvii sitten kantaa niinku siitä kelien suhteen.
Tuossa myös kävin matkalla aika paljon pomppimassa kalaa pinnalla. Katsotaan, jos tästä saisi tänään sen ensimmäisen ruokakalan. Tuossa myös joku tehnyt nuotiopaikan ja näyttää olevan penkkiä. Takana kaatunut kelopuu, niin saa siitä revittyä polttopuut. Näytellään leirikasaan ja rupetaan sitten katselemaan kalastushommia. Nyt olisi leiri kasassa. Löin teltankin tuohon jo valmiiksi ja tarppi tuohon nuotiopaikan viereen. Jos yöllä vaikka sattuu satamaan, niin siihen voi laittaa puita sitten valmiiksi kuivamaan, jos huomenna tekisi vielä aamulla esimerkiksi nuotioon ja siinä kahvia tai jotain tämmöistä. Ihan varmuuden varalta. Mä tajan tehdä nopeasti pienet pöperöt ja sitten mä lähden tuonne kalaan. Kello on kohta jo 4:30, niin äkkiä menee aika, pitää ruveta toimimaan, että kerkeä vähän harrastelemaankin. Ei tullut tältä puolelta Lahteen mitään. Kävellään takaisin leiri ohi ja mennään tonne toiselle puolelle. Kahtomaan, josko siellä olisi. Ainakin hyvännäköisiä kuoppia tuossa niinku on, että on kyllä muotoja tuossa Lahden pohjassa. Mä en tainnutkaan sanoa, että mulla on tulossa tänne kaveri loppureissu ajaksi. Mä päivällä kitisin sitä, että olisipa jotain sikareita tai jotain, mitä voisi illalla tuprutella, niin kohta niitä on. Ja hauki kävi. No otetaan se hauki nyt sitten sieltä. Harjus kävi kiinni, mutta se pääsi irti. Nälkäinen hauki. Tuo oli iso hauki. No niin. Kylläpäs se vettääkin. Hoho. Taitaa olla sama hauki, mikä vei multa yhden loton tossa jo aiemmin. Toivottavasti ei vaan hinkkaa näiden kivien reunoihin ihteensä. Onhan se, joo. Varmaan. Oho. Minkähän kokoinen tuo on? Väsytellään. Jos mä saisin mun loton takaisin, mikä oli kiinni. Joo. Melkoinen köriläs. Ei tullut harjusta meille tällä kertaa. Kumisevan huilun huulille nostin, sormet ne sousi ja säveltä toisti. Surusuli vilisi virsien tulva, ihana aurinko sieluni loisti. Soiseli sieluni loisti ja huiluni ilosta itki.
Joo, joku 2-3 kiloinen haukihan sieltä tuli. Sain onneksi takaisin se mun toisen lottolipan, minkä se vei. Mä vaihoin siihen nopeasti perukkeen. Punainen on lotto, oikein ärsyväri, niin kyllä se sieltä vielä tuli ottamaan sen. Niin saatiin siitä nyt sitten ruuat samalla. Harmi, kun en saanut sitä harjusta ylös. Ylös mikä oli. Se oli varmaan 35-40 senttinen. Se oli vähän isompi kaveri. Pääsi ihan rannassa irti semmoisten kivien välissä ja lähti karkuun siitä. Mä vedin noin fileeksi nyt noin kalat ja mä varmaan leivitän ne ja heitän pannulle ja syvän sitten oikein kunnolla. Katos kuka sieltä tulee. Ei se ollutkaan vielä siellä, että se oli vain joku lentokone tai joku masto, mikä tuolla vilahti valoon. Mä luulen, että se on siellä taskulampun kanssa tulossa, mutta siis onhan se tulossa siellä, että on pilkkopimeätä ollut kohta jo tunnia. Tuolla se painettaa menemään kanootille jossain. Melkoinen sissi. Mä paistan nyt ne hauet, niin onpahan kaverillekin sitten proteiinia, kun pääsee perille. Joo. Hyvää tuli. Laitoin vielä sitruunaa tuohon päälle. Mulla oli tässä semmonen poppamiehen joku fajita mausteseos. Sitten mitä nää nyt on, millä leivitetään. Korppujauhoja laitoin sitten siihen niiden sekaan ja sitten vähän suolaa. Aika bueno. Joo, kyllä se Miika tuolta sitten loppujen lopuksi pääsi kuitenkin paikalle. Muutama tunni myöhässä, mutta tärkeintä, että pääsi kuitenkin. Pistin kaverille haukea ja kylkeen kaljan ja lämmitellään nyt tässä nuotiolla ja ihmetellään vähän revontulia. Ei varmaan tänään tässä muuta enää tarvitse kuvailla, niin palaillaan sitten huomenna asiaan. Mä tavallaan menin fiilistelemään matkuja. Nyt saadaan tehtyä hieno video. Mä haluaisin tehdä joku hieno video. Se on se juttu. Joo, se olisi uuteen päivään herätty ja ihan helkkari hieno keli. Aamulla kunnon uusvat tuossa Tyynän järven pinnan päälle. Ja laiteltiin tuossa nuotiot ja aamukahvit tulemaan ja Miika paistille meille tuossa kananmunia vähän leivän väliin. Ja pikkuhiljaa lähdetään kohta jatkamaan matkaa kohti sinne Kyynelijärvelle. Miikahan tuli eilen tuolta Semeäkurtalta asti tosiaan silloin pimeässä ja veti jotain 2-3 tuntia varmaan pimeässä. Että aika kovaa sissi kyllä. Ja tuli vielä ilman valoa tuolta, että mä en nähnyt sitä kuvasta tuossa rannassa, kun kuului vähän meteliä. Joo, ei tainnut ihan riittää toi 3 tuntia. Että se taisi olla mun alkuperäinen arvio, mutta vierähti sitten kuitenkin joku, oliko se nyt lähemmäs 6 tuntia sitten ja 11 aikaa olin täällä perillä. Matkaa tuli joku 16 kilsaa, 17 kilsaa ja oli vähän se kanootin kantaminen siellä rakkakivikossa niin haastavaa. Ja sitten kun saavui Suolisjärvelle, niin oli vielä sellaista, että oli niin tosi matalaa, mutta oli kuitenkin vettä kivien päällä. Ei pystynyt oikein meloa, ei pystynyt oikein kävellä, kun oli liukkaat kivet. Niin tuli sitten sielläkin tuhlattua vähän aikaa. Meni vähän myöhäiseksi sen takia. Mutta oli kiva tulla tänne, kun oli tulet valmiina ja hauet tehty. Niin Loppu hyvin, kaikki hyvin. kyllä. Kohta lähdetään jatkamaan matkaa.
Juo vielä aamukahvit loppuun. No niin, nyt lähdettäisiin liikkeelle kohti Kyyneljärveä. Taas on hyvät melontaolosuhteet, ei tuule kovin paljon. Seuraavana päivinä siihenkin tulee vissiin sit muutos. Pitäisi tulla melkoisia puuskia maanantaina, tiistaina ja keskiviikkona. Nyt eletään siis sunnuntaina. Lähdetään katsomaan, miten me päästään sinne. Siinä matkalla on mun mielestä ainakin 1 tai 2 ylitystä ja joku poroaitakin. Jännä nähdä. Kohtaan tuo selviää. Siitä alkaisi Kyyneljoki. On kyllä ihan pirun siistin näköinen maisema. Vissi joku pikku puro tossa. Katsotaan päästäänkö siitä menemään. Huhhuh. Nyt on kyllä vätsäriä parhaillaan. Ensimmäistä kertaa virtaavassa vedessä. Tässä on ihan ok. On tää aika häijyn tuntunen. Virtava vie. Suhteellisen matalaa. Aika hauska. Oh yeah! Onko? Otetaanko? Hyvän kokoinen ruokahauki. Siitä lounasta. Joo, päivän lounas hankittu. Päästään taas leivittämään haukeita. Tossa tulee nyt tuo poroaita vastaan. Katsotaan miten helposti tuosta päästään läpi. Onko yhtä helppo kuin se Suolisjärven alussa oleva. Kuulemma pääsee läpi. Ai ja jumiin tää. Oota, mä tuun jeesaan. Hän nyt kuvaa meidän. Apua vaan. Ei tästä nyt tullut mitään tästä hommasta. Miten mä tän hoidan nyt? Oota, mä hivuttaan. Kato. Vittu kun... Mitä... Ei oo todellista. En mä... Pitäisikö sulla antaa se virveli nyt mulle? Joo, kun mulla on toinen käsi tässä niin. Miten tässä, en tiedä miten tässä pääsis yksin. Pitäis varmaan kiertää. No niin. Oota hetki. No. Mun pitää vähän keskittyä. Jolla jää päätään kiinni. Joo, nyt te selätätte. Joo, ei siinä ollutkaan kantoja. Siinä oli se pikku puro ja sitten tuo poromiesten asettama ansa. Ansa Backraftilla.
Hienoa on maastoa. Maisema muuttuu koko ajan. Ei ole enää pitkä matka sinne Kyynäjärvellekään. Siinä tulikin lyhyt kanto vielä tuossa matkalla. Nyt tästä käännytään vaan oikealle ja lähdetään menemään tätä. Mä en tiedä mikä tämä järven nimi on, onko tällä edes nimeä. Tätä lähdetään menemään alaspäin. Tuolla näkyy tämmönen kapeikko, niin sieltä alkaa Kyynäjärvi. Sitten niin tämän päivän matkanteko olisi siinä ja ruvetaan etsimään hyvää paikkaa tukikohdalla. Mikä siellä on? Olisiko Harri? Joku pieni. Olisiko Harri? En tiedä. Kuulee laiska Harri. Mutta ei se yhtään nykinyt, niin se on joku hyvin pieni. Mä luulen, että tää on ahven. Iso ahven. Onko? Aivan kokoinen ahven. Herra Jumala, minkä kokoinen aave! Oi oi oi. On kyllä. Mehu toimii. Ota ihmeessä. Joo, tultiin tämmöiseen saareen. Pitää lyhyttä taukoa. Ei olla syöty aika monen tuntiin, kello on kohta jo 4. Niin vähän lisää energiaa koneeseen ja lähdetään jatkaa sitten matkaa. Tuolla noiden saarien takana, niin sieltä aukeaa semmonen lahti, niin mä käydään varmaan katsoa se, että olisiko siellä mahdollisen tukikohdan sijainti. Hieno paikka kyllä. Kaikin puoli. Viimeinen ponnistus kohti maallista yöpaikkaa. Mukavampi mennä, kun on vähän energiaa tankattu. Niin kahtele mestoja. Ei oo pitkä matka. Se ei jaksa. Joo, kyllähän se taas meni ilta 8 paremmalle puolelle, kun saatiin leirijutut ja muut valmiiksi. Miika tuossa laitteli ton hauen ja ahvenen fileeksi aikaisemmin ja me ruvettiin nyt paistelemaan niitä. Maestro itse leivitti tossa niitä äsken ja nyt menevät sitten pannulle. Vedellään nuo ja juodaan taas asennusoluset ja nautitaan tästä illasta. Huomenna pitäisikö sitten olla aika sateinen päivä ja katsotaan toteutuuko ennusteet. Että aamusta iltaan pitäisi käytännössä sataa ja aika kovaa puuskaa olla. Niin voi olla, että huomenna ollaan vaan tässä koko päivä, mutta siitä lisää sitten huomenna. Ei muuta kuin huomiseen. Mä testaan, että onko kypsiä. Oh, hyvä. Mä tajusin, että mulla ei ole mitään lautasta mukana. Hiljaa hetki. Huomenta vaan. Aamu on ollut tällainen aika myrskyinen ja sateinen ja
nyt istuskellaan tässä tarpialla ja keitellään kahvia. Sen jälkeen mietitään vähän, että mitä tänä päivänä tehtäisiin. Luultavasti heitellään tässä jossain rannoilla, että ei lähdetä minnekään sen suuremmalle reissulle tästä. Että sellaista ohjelmaa tälle päivälle. Joo, tämmösen koko päivän kestävän sateen varalta piti eilen käydä hakemassa vähän puita tuolta metsäuumenista, niin Miikahan se sitten keksi, että kun niitä puita on niin paljon, niin haetaan kanootti ja kuljetetaan ne kaikki puut sen kanootin avulla tähän tarpin viereen ja kanootti määrinpäin ja siellä allahan ne pysyy suht kuivana sitten koko päivä. Nyt sillä lähti tuo telttatuulen mukana. Melkoisia puuskia käy tässä koko ajan vähäsen. Huomenna pitäisi tulla vielä enemmän. Katsotaan miten käy. Tänään kun on tämmönen keli, että meillä ei ole mitään oikein tekemistä tässä, paitsi että kohta tehdään ruokaa ja sitten käydään vähän kalastelemassa myötätuuleen, niin otetaan kelin mukainen juoma, eli tämmönen Karvilan Panimon Korpilo, mustikka vanilja lonkero. Testaillaan vähän asennusjuomaa, miltä se maistuu. Ole hyvä. Vähän on kurjat kelit. Miika rupeaa tekemään kohta tuossa ruokaa. Sillä on joku spesiaali ruoka mukana, minkä se on ottanut, niin tehdään se järkkyaallot kyllä. Tuo kulma lähtisi tonne kanootilla vetämään, mutta ei kyllä puhaltakaan, että mä lähtisin backrastilla kokeilemaan. En oo hetkeä ollut tämmöisessä kelissä kyllä. Joo, se olisi lounasaika ja lounaaksi meillä tulee tänään tällainen retkisaksuka. Täällä on fetaa, kikhernettä, paprikaa, vähän tomaattisosetta kuivattuna. Sitten siihen lisukkeeksi hummus. Ja sinne sekaan vielä pari uppomunaa. Ja sitten nää syödään tällaisen leivän kanssa, mikä lämmitetään nuotiolla. Katsotaan mitä tulee.
Joo. Joo, lähti tuo leirilento äsken, kun tuulen suunta muuttui vähän, niin tehtiin käännettiin vähän tuota tarppia ja tehtiin tommonen louen viritelmä tuohon, niin nyt pysyy aika hyvin. Ja nuotiopaikka siirrettiin kanssa tosta tohon, niin pystyy vähän tekemäänkin juttuja. Puussa on kiinni tommonen parru, mikä menee tonne, sitä voi syöttää aina vähän lisää. Nyt lähdetään kokeilemaan, joskus vaikka Harri söisi nyt vähän tuulisemmalle kelille. Vähän iltapala. Onko sulla kiinni? Ei oo, mutta mä näin sun. Ja nyt se ottaa varmaan mun viehäsen. Kato, mä näen sen. Näetkö se? Joo, se ottaa mun viehäsen, kun se tulee. Tossahan tuo on. Haluuks sä ottaa hauen? Kyllä se mun mielestä voi. Kato, se tulee hakee mun, se ottaa mun. Se ottaa Niin ottaakin. Ei löytänyt. Ei se nyt ihan aktiivinen tuo hauki on. Ei oo, mut hienon näköisiä, kato. Pirun hienon näköisiä. Kato, otetaan tosta. Mä en ihan varma, halutaanko me ottaa siitä. Haluuks sä? Niitä on 2. Niin onkin. Joo. No paistetaan taas pannulla, saatana. No niin, siitä kiinni. Ei ollut vaikeaa. Kohta katkee siima. Se vetäis uistamaan tässä. Tarviiks sä apua? No en mä tuolta saa mitenkään. Mä voin tulla hakea sen. Se on tuolla, kato. Missä se on? Tuossa. Saatko sä sen siiman sieltä vedetty? Mä en halua tiedätkö mun Joo. Mä en halunnut käsiä sinne koukkuun. No nyt meillä on ruokakala ainakin. Joo. Ei niin. Jep. Ei vittu, toi lähti tuolta. Pidä tätä niin mä käyn. Tai käy laittaa se niin. Sä näet sen. Mihin? Voi vittu. Pidä. No, laita se uusiksi. Sä näet sen. Tarvis varmaan kiven. Täällä on sairasta. Niin on. Tää alkaa ole... Jep. Tää alkaa olla oikeesti liian paha. Niin alkaa. Joo, eilen oli vähän rankempi päivä, että koko päivä oli myrskyn ja oltiin siellä kalassa ja mä nostin sen yhden hauen sieltä ylös ja käytiin vielä vähän aikaa sitten kahtelemassa niitä vesistöjä sinne lähellä ja todettiin sitten, että parin tunnin päästä tulee pimeä, että parempi lähteä leiriin tekemään kalaa ja muutenkin iltaruokaa ennen hämärää, niin tultiin leiriin, niin tuulen suunta oli vaihtunut silleen, että se oli repinyt tarpi irti tosta. Jouduttiin vaihtamaan tarpin paikkaa ja samalla myös nuotion paikkaa. Ja se tuuli vaan voimistui koko ajan. Et koko Suomessa ilmeisesti on nyt niinku semmonen syysmyrsky päällä. Melkein 20 metrin puuskia. Niin siirrettiinkö me 2 vai 3 kertaa sitä tarppia. Mutta ei siitä tullut mitään. Että siis tuuli niin paljon, että me ei saatu sitä pysymään kunnolla Miikan kanssa. Ja sit kun me saatiin se jotenkin pysymään, niin se oli silleen päin, että siihen muodostui se alipaine, että se
alkoi syöksemään sitä nuotion savua sitten sinne tarppin sisälle. Ja sit kun me oltiin saatu se nuotio syttymään kunnolle ja siinä oli se tarppi jotenkuten, niin se tarppi lähti irti ja lenti suoraan sinne nuotioon. Miika sai onneksi siinä kiinni, että se ei kerennyt palaa tai sulamaan, kun se oli sen verran kostea. Sen jälkeen sitten nuotio uudelleen syttymään ja roudattiin kanootti ja puut siihen viereen ja kanootti meidän taakse suojaksi. Vähän siltä tuulelta. Se on aika jotenkin rankka ilta. Ilta oli. Paljon kyllä varmaan opittiin tostakin, että miten kannattaa toimia, mutta aika vähän nukuin koko yön, että täällä on tuullut niin paljon oikeesti, että on jännittänyt kestääks tää kotateltta. Tää on aika kovilla. Mä en oo ollut tämmöisessä teltassa ennen, mikä on näin kovilla. Tämmöisissä tuulissa. Niin kuin varmaan kuuluu. Me varmaan kohta siirretään tää leiri. Pakko laittaa suojaisempaan paikkaan, tässä ei muuten mitään mieltä tässä hommassa. Miika lähti katsomaan kanootilla tuolta Lahden toiselta puolelta. Eilen näytti, kun kätin kalas, että siellä olisi vähän suojaisempi paikka. Niin se lähti nyt katsastamaan sitä. Jos siellä ei oo, niin sit me painutaan vaan syvemmälle tonne metsäuumeniin. Helpommallahan sitä olisi päässyt, jos sinne menisi suoraan sinne mehtään, mutta katsotaan nyt tää kortti. Ei kyllä backcraftilla tulisi paljon mitään tuossa aallokossa mennä, niinku tuolla kanootilla toi pääsi ihan helposti, mutta painaahan se 15 kiloa enemmänkin kuin toi kumivene. Joo, kyllä me lähdetään tonne Lahden toiselle puolelle, että siellä ei tuule juurikaan samalla lailla. Mennään backcraftilla ja kanootilla tosta Lahden yli. Sitten iltapäivällä kalaa. Huomenta vaan. Heräiltiin tuossa aamulla ihan hirveäseen tuulenpuuskaan. Vähän oli tavarat märkänä ja sellainen tuhnunen tunnelma. Mä lähdin sitten katselemaan tänne kanootilla vähän pidemmälle Lahteen, että onko täällä hyviä leiripaikkoja. Täältähän löytyi tällainen aika mukava paikka. Ei olla hirveän kaukana siitä aiemmasta paikasta, mutta tässä tuulee tosi paljon vähemmän. Ollaan tässä rauhassa syöty aamupalaa ja istuskeltu tulilla ja kohta lähdetään sitten kiertämään noita pienempiä järviä ja kattelee, jos sieltä löytyisi jotain jalokalaa illaksi tähän nuotiolle paistettavaksi. Harri, vittu iso harri! Tuo tänne, yes! Come on! Ihan jäätävä harri! Huhhuh! Jos tuolta tulisi. Ei tunnu haavalta. Oh! Ota! Come on! Mikä harri? Se lähti irti. Mitä muuta voisi enää toivoa? Ei mitään. Isoimmat harjukset varmaan molemmille ikinä. Aika kova. Mikä? Joo.
No niin, siinä on. Siinä tulee varmaan hyvä. Joo, ihan hyvällä menestyksellä meni toi meidän kalareissu, että Miika vetää semmosen 45-46 senttisen mahtiharjuksen sieltä ensimmäisellä vai toisella heitolla. Ekalla tuli hauki ja tokalla heitolla tuli tommonen mahtiharjus. Sitten vaihdettiin järveä semmoiselle järvelle kuin Harrijärvi ja olisiko ollut ihan ensimmäisiä heittoja mullakin, niin tarras kiinni tommonen 47 senttinen mahtiharjus. Niin aikamoinen jaga, että molemmille tommoset jättikalat noin lyhyen ajan sisälle. Me nyt toinen paistellaan tässä pannulla ja toinenkin jäätästiin tonne folioon ja vähän sitruunaa sisälle mauksi. Niin saadaan siitä kyllä oikein hyvät kalaruot tälle illalle. Onko hyvä suola? Todella hyvä. Hyvä kypsyysaste, tosi mehukas. Toimii. Hyvä, jes. Katsotaanpas mitä se on syönyt. Kypsältä ainakin näyttää. No maistetaan sitten. On hyvä. Onko parempi kuin pannulla? Ei oo, koska tää on kypsempi. Pannulla oli parempi kypsyys. Mut hyvin toimii tuo sitruuna. Sopii hyvin. Karoitko sä ohi? Jätkä karo ohi meidän viimeisiä resursseja. No niin, kippis. No niin, sitä olisi keskiviikkoaamu heräilty. Aika hyvät yöunet tuli nukuttua, että pari viime yötähän oli vähän, tai viime yö ennen tätä oli vähän semmonen levoton ja tuulinen, niin nyt oli oikein mukava nukkua, kun teltta ei rämissy ihan täysin. Miika heräili ennen mua ja laitteli siinä pystyyn kunnon Lapin tulet. Ja vähän aikaa vietettiin aikaa tuossa nuotiolla ja keiteltiin aamut suffeet. Ja todettiin, että nyt on keli semmonen, että meidän kannattaa lähteä takaisin kohti sitä Suolisjärveä. Tänään ei pitäisi sataa ja pitäisi ihan kohtalainen tuulikin olla. Et pitäisi päästä menemään vastarantaa pitkin varsinkin oikein hyvin, kunhan sinne nyt päästään vaan ensin. Katsotaan, sinne oli joku 3-4 kilsaa tästä sinne Suolisjärvelle. Ja joku Kyyneljoelle ja siitä joku kilsa Suolisjärvelle. Pyritään sinne iltapäiväksi, niin kerettäisiin sitten vielä hyvissä ajoin vastaanottamaan tuota ehtoota. Tänään pitäisi tehdä hirvenlihasta semmoisia tortilloita. Niin juhla-ateria siis tiedossa. Miika tuolla odotteleekin jo mua kanootissa, niin pitääpä liuota. Päästään matkaan. No niin, nyt lähdettiin liikkeelle. Tässä on ensimmäisenä tää selän ylitys, mutta ei luulisi olevan pahaa. Tuossa on pari tommoista saarta, mitkä antaa suojaa, niin hyödynnetään niitä tuossa ylityksessä. Vastarannalla pitäisikin olla sit jo aika lailla tyyntä, niin ei pitäisi tuottaa kovin suuria ongelmia päästä ripeästikin sinne Kyyneljoelle. Kyllä se vaan aika paljon helpotti heti kun pääsi sinne vastarannalle. Rauhallista.
Ja taas pääsee nauttimaan näistä maisemista parin myrskyisen päivän jälkeen. Aurinkoisessa melkein pilvettömässä kelissä, niin mikästään parempaa. Jos on väärin laskenut, niin tää on nyt 9. päivä erämaassa. Nopeasti vierähtää aika. Siellä on Miikalla nyt kalaa. Harri. Onko? Saatko sä ite se? Yes. Mitta Harri. Onko mitta? Yes. Onko se nätti Harri? Helposti kyllä mitallinen. Jep. Joo, tuo on ihan mahdoton kalamies tuo Miikka. Tietää ainakin tuon oikein tyypin kanssa reissussa, kun ei tarvii itse saada kaloja ollenkaan. Pysyy silti kalan maussa. Taas on kalaa Miikalla. Näkyykö? Ei tässä, en mä näe mitään kun aurinko häikäisee. Onko Harri? Joo. Mitä ihmettä? Näytä. On se. Kala. Kala. Ei oo hauki varmaan. Ei tunnu ainakaan. Harri. Yes. Hieno Harri. Joo, seuraavaksi tulisikin sitten tommonen pikkuinen kanto. Tuossa Kyyneljoen alussa. Saa nähdä, siellä tulee vielä tuo poroaita, niin miten päästäänkö siitä menemään siitä kolosta vai miten kun se on vastavirta. Kohtahan tuo selviää varmaankin. Joo, Harri iski siitä kiinni just ennen tätä ylitystä. Siitä alkaa Kyyneljoki ja ei ole lyhyt matka enää, tai pitkä matka enää siihen poroaidalle. Yritän päästä siitä nopeasti läpi ja kello on nyt 5, niin katsotaan minkälainen tuuli siellä Suolisjärvellä on, että lähdetäänkö vielä ylittää sitä vai mitä tehdään, mutta ennen pimeätä olisi hyvä varmaan tehdä johonkin leiri. Miten voi olla näin jumissa? Peruuttamalla vastavirta. On kyllä matala. Herra Jumala. Oi ja taas jumissa. Ei saatana. No niin, helpottaisiko nyt? No niin. Ja nyt kohti poroaitaa. Täällä on aika viileä. Ei oo kyllä niinku kaukana nollasta. Plus tämmönen keskiverto tuuli, niin aika viileellä tuntuu. Kyllä on niinku pipo ja sormikas keli ehdottomasti. Joo, se olisi poroaidan alitus. Katsotaan onnistuuko paremmalla menestyksellä kuin viime kerralla. Limpomaan joutuu joka tapauksessa. Tämähän menee paremmin kuin viime kerralla. Kato, aivan täydellinen. Kato.
Ihan helvetin hyvä. No niin, nyt oltaisiin tultu sitten Suolisjärvelle. Aika hyvältä näyttää keli, niin musta vähän tuntuu, että lähdetään ylittämään tuota järveä tuonne toiselle puolelle. Huomenna oli vähän huonompaa keliä luvattu, niin parempi tehdä se nyt. Mitä? Viimeisiä iltoja ja tommonen aurinko vielä saatiin illaksi. Ei voi kyllä valittaa. On kyllä helkkari hieno ilta. Mitähän tässä nyt sanois? Ehkä parempi olla sanomatta mitään ja antaa maisemien vaan puhua. Aika hyvä. Kuvaako? Onko sä tarkentanut muuhun? Ai niin. Nytkö kuvaa? Nyt on tarkennettu jo. Joo. Nyt olisi leiri kasassa tässä. Tultiin vähän pitemmälle kuin oli alun perin tarkoitus. Huomenna todennäköisesti lähdetään sitten kohti autoa. Huomenna pitäisi olla vissiin vähän huonompi kelikin kuin tänään. Joten tänään syvää oikein juhlaateria. Kävin keräämässä puolukoita tuolta. Me tehdään tästä semmonen survos kautta hillo. Sitten Miika laitteli harjukset palasiksi. Me leivitetään nuo ja paistetaan pannulle ja yksi harjus paistetaan sitten nuotiolla tikulla. Sitten se meidän pääruoka olisi tuo kuivattu hirvenliha ja syön nuo kalat ensin ja sen jälkeen kiinteytetään. Eikö mikä se sana on? Se liha. Ennallistetaan. Ennallistetaan tuo poronliha ja käräytetään oikein hyväksi pannulle. Niin eiköhän me tästä vielä ihan helvetin hyvä ilta saada aikaiseksi. Kulttuuriruokailua. On hyvä. Ei ruohosipuli maistu hirveän voimakkaasti, mutta silti hyvä. Alkupalat on nyt syöty ja ennallistetaan tätä pääruokaa just. Tähän tulee tosiaan tää hirvi ja sitten laitetaan tortillan väliin ja vähän siinä höysteitä sekaan. Ja sitten vielä kolmas harri tossa kypsyy hitaasti tossa kiven päällä.
No tuliko? No niin, se olisi torstai-aamu. Aamuun taas herätty koleaan sellaiseen. Tänään on meidän viimeinen päivä. Me lähdetään kohti tuota Miika-autoa. Se on se meidän kurtalla. Niin olisiko tästä jotain... Paljonhan tästä on kilsoja sinne? 10 kilsaa. Ja siinä on tosi 9 vai oliko 10 ylitystä matkalla. Eli ei aivan helpolla päästä kyllä tänäänkään. Vastainen tuuli ja tämmönen sateenuhka koko ajan tässä ilmassa. Herättiin tuossa 9 aikaa ja laiteltiin tuleet pystyyn ja keitettiin aamukahvit ja syötiin siinä rauhassa. Silloin olikin vielä hyvä keli, kunnes se sitten kääntyi tämmöiseksi. Eilen oli myös mukava tuo loppuilta tuossa. Syötiin reissun varmaan parhaat eväät ja 3 kalaa ja sitä hirvenlihaa ja muutama virvoitusjuoma siihen kylkeen. On oikein mukava päättää niin näiden iltojen puolesta tää reissu tuohon. Me lähdetään painamaan nyt, tuosta on 200 metriä ensimmäiselle ylitykselle, niin katsotaan miten pärjätään. Onko liukkaita kiviä ja niin edelleen. No niin, taas sitä mennään. Kohta sitä joutuu nousemaan ylös kantamaan näitä vehkeitä. Onneksi tälle reissun lopussa ei paina kovin paljon enää nää kamppet. Ai jumala. Ois pitänyt mennä sinne, mistä mä tulin tuolla. No oli. Aika paljonkin. Tää on ihan perseestä. Henri pohti, että lähteekö koittamaan tonne. Mä ajattelin, että mä kannan suosiolla tästä heti alkumatkasta. Et en lähde Lahteen pitkin koittamaan. Ja mä sanoin Henrille, että sinne jää jumiin, mutta voitais lähteä koittamaan. Ja tuolla se nyt on jumissa samassa paikassa 5 minuuttia, kun kiven päällä pyörin. Niin, tai sitten kato, vesi on normaalisti ylempänä, niin tossa pääsee vesillä liikkumaan. Niin se polku tulee myöhemmin vasta sitten. Kun silmäni mä auki, niin sinut siinä näen mä ihan lähellä. Niin lämpimänä vasten oot sä minun kylkeäin. Siihen mä jään. Kekkonen hiihti, Kekkonen kalasti. Nyt se on Kekkonen riisti alasti. Ei tänne kaiutin tuo tarvikkua, Henri. Nousepas nyt ja papata vähemmän. Päästään kotiin täältä joskus.
Jännytys oli. Ai saa. No niin. No ei tää nyt lyhytkään oo. Ihan mukavaa, niin voi kantaa tällainen kevyesti. Yhdessä molemmat. Ja taas mennään. 2 ylitystä, niin ollaan Sollomusjärvellä. Sitten on nää 1 ylitys, ollaan Sollomuslampalolla. Etenee. Aika soista maastoa täällä. Voi olla keväällä aika lillinkiä. On. Tultiin just Sollomusjärvelle. Siellä olisi 3 kantoa jäljellä ja sit erämaa jää pikkuhiljaa taakse. Ikävähän tätä paikkaa tulee taas. Ei sille mihinkään maha. Nyt ollaan Sollomuslampalolla. Alkaa olemaan matka tässä. Mä laittelen tämän lompulon jälkeen kamat kasaan ja kävelen loppu matka mitä tarvii. Miika vielä vetää 2 ylitystä tän järven jälkeen. Sitten mennään Semenkurtalle autolle ja Miika heittää mut sinne lähtöpaikkaan, mistä mä lähdin, niin mun auton luokse sinne. Sitten lähdetään Papanaan kebabille. No niin, se olisi sitten... Mitä mä sanon? Nyt saavuttiin tänne. Saavuttiin. Nyt se taas saavuttu sitten päätepisteeseen ja tää reissu alkaa olemaan tässä. Me lähdetään kantamaan kanoottia autolle. Ei kai tässä muuta, käykää katsomassa tuo Miikan Retkässä-kanava. Siellä on sen sooloreissu ja ulkomaan reissuilta ja Suomen reissuilta. Joskin... Ei vittu! Höpötäs. Ihan kuin mun naama olisi musta noesta. Onko? Onko? No niin, nyt oltaisiin saavuttu tänne viimeiselle. Tai viimeinen melontaitappi on saatu päätökseen. Joo. Eikö ole vaikea? Oh. Viimeinen melontaitappi on saatu päätökseen.
Henri tos vielä laittelee backraftia kasaan ja sitten pari kilsaa kannetaan kamoja tonne autolle. Ja, viimeinen melontaitappi ollaan saatu päätökseen. Henri tos vielä pakkailee kamoja ja sitten pari kilsaa kannetaan tonne autolle ja Pappa annan kepulle ja niin, aloita vaan alusta. Hei, kiitos kaikille, että katsoitte videon ja Ai siis aloita alusta.